Moikka, moi! Tiedätkö mitä? Tänään me pelataan vähän Clasharia. Bitch. Yes. Okay. Siitä barbaarit niin. Rek, nopea! Joo, kyllä mä tän voitan. Mä voitan tän. Kattokaa, mun torneista ei lähtenyt yhtäkään helppiä, sinne meni. No, ihan easy biis. Oh. Obi. Oh my god! Mulla ei ole ikinä ollut tommoista chestia. Oh my god! Mitä ihmettä? What the fuck? Ei vielä golden chest. Yes. Mitä se on? Ne jättikosuus. Oh my gosh! Onko tää mahdollista? Hei, häh? Bitch. Don't have it, eh? Bitch. Sitten mä saan ihan hirveen proon chestiin. Mä oon ikinä saanut, no mä saanut matikalle chestiinkin. Mä oon ikinä saanut tommoista chestiin. Motherfucker. Sinne menee se rekki. Stupid! No mä kustan samalla kyllä. Bitch! Yks osuma vaan! Plea se! Yksi osuma! Näin tästä! Bitch! You are lost. Lost. Toi ei varmaan yhtään tajua, et sä tuu edes. Oh! Mä uskon jälkeen kolme tilaa. Bitch. Bitch. Out.
fucking record. Rip, rip, rip. Bitch. Oh, looks like they're not even holding it. Não, nossa, a mama cola. Cola, bitch. Rip. Rip my life. Fuck. The plan. Hey, wait, stop. That's a belief. Please, please, yes, yes, yes. Hey, hey. So, to this, I hei, tää video oli tässä. Alkaistaan vaikka toi chesti ensi kerran, mutta se on moro.